Moikka! Tää on nyt sitten vihdoin ja viimein mun ja Antin tää odotettu postaus, jossa me vastataan teidän lähettämiin kysymyksiin. Ja tosiaan mulla oli ongelmia YouTuben kanssa ja sen takia sitten niin joutaan tehdä tää uudestaan. Mutta lähdetään vaan. Aloita siellä. Okei. Mitä ajattelit Antista ensinäkemältä? Komea mies, johon haluan tutustua. Nää tulee tosi nopeaa. Onko Essi bilettejä vai kotona viihtyjä? Riippuu ihan siitä, että kumman luona ollaan. Onko Antti yllättänyt sinua saaden sinut sanattomaksi? No, joko silloin, kun Antti tuli ensimmäisen kerran hakemaan mua juna-asemalta, se kyllä veti niin kuin sanattomaksi, kun näki Antti ensimmäistä kertaa. Tai sitten kun mä oon saanut semmoisen yllätyslahja Antilta, sellaiset kivat korvikset, niin se oli kans tosi ihanaa, kun ei tiennyt siitä mitään. Miten tulen toimeen Essin vanhempien kanssa? Entä kavereiden? Ihan hyvin, ei ole mitään. Ainakaan kielteistä kuulunut. Kauneinta, mitä Antti on sanonut. Ihan tämmönen joku rakastaan sua, ei mitään semmoista erikoista. Olenko koira vai kissa-ihminen? Enemmän koira. Mutta ei varmaan kissossakaan ole mitään. Ei ole mitään vikkaa niissäkään, mutta enemmän koira. 3 tärkeintä asiaa mulle. Perhe, lääkkeet ja se, että mulla on opiskelu. Ja perheeseen mä lasken ystävät. Ja siis myös ystävät ja Antin, totta kai. Mitä urheilua tykkäät seurata TV:stä? Itse seuraan enemmän tuommoisia joukkuelajipelejä, kuten jääkiekkoa, jalkapalloa, salibändiä ja semmosia. Harrastatko jotain? Mä harrastan laulua, mutta mä oon lopettamassa sen. Sitten mitä teen työkseni? Eli peruskoulun jälkeen menin Amiskaan, siellä sitten 3 vuotta ja Amiskan jälkeen siinä pari kuukautta olin kotona ja lähdin armeijaan. Siellä oli vuoden verran. Ja sitten kun sieltä pääsi poikkeen heinäkuussa, niin sitten olin taas pari kuukautta kotosella. Vähän koitin ehtiä töitä siinä samalla, niin sitten nykyinen työnantajani soitti siinä sitten syyskuussa, että kiinnostaisiko tulla töihin. Siellä on nyt sitten reilu vuosi tullut oltu, kohta 1,5. Asioita, jotka vaikeuttavat elämääsi. Narkolepsia. Entisistä suhteista, niin ne ei ole ollut pitkäaikaisia, että yksi on ollut ala-asteella joskus 5-6 luokalla, että sitä nyt oikein voiko silleen laskekaan suhteeksi, ei tullut niin hirveästi panostettua siihen. Sitten oli Amiska 1 tai 9 luokan aikoihin oli sitten 1, mutta sekin oli vaan ihan lyhyt aikana, että pari viikkoa kun se kesti. Ei ollut valmis silloin sitoutumaan. Söpöin teko, jonka Antti on tehnyt. Niitä on ihan älyttömän paljon. Antti on tosi huomaavainen ihminen, niin niitä on tosi monta, joten mun on vaikea nimetä yhtä. Mikä olisi niin kuin ylitse muiden. Lempitavarani. No varmaan tällä hetkellä niin maalivahdin varusteet harrastuksen tautta ja sitten autoavaimet. Pääsee liikkumaan paikasta paikkaan. Meille! No sain tännekin. Sano Antista yksi huono puoli. Se kuorsaa. Tosi kovaa. En omasta mielestä. Mitä antaisit Essille, jos voisit? Elimen, jos se vaan olisi jotenkin, olisin silleen sopiva luovuttaja. Elimen voisin luovuttaa. Ja tämä sama kysymys oli kysytty myös multa.
Ja mä vastaan, että myöskin elimeen, jos olisi mahdollista. Ja siis taikka, niin synnyttäisin Antille lapsen. Kerron narkolepsiasta. No, mä nyt kerron tälleen, kun tää on niinku mun ja Antin kysymysjuttu, niin mä nyt kerron silleen, että... Niin onkin, mutta siis meidän kysymyspostaus tai vastaus. No, tää on Antille ollut alusta asti ihan ok asia. Se ei oo Anttia haitannut yhtään silleen, niinku, että se on silleen ok, koska mä oon niinku ite sinut asian kanssa. Ja mä joudun syömään 3 erilaista lääkettä. Yhden mä joudun ottamaan illalla, kun mä menen nukkumaan, ja seuraavan kerran sen saman lääkkeen yöllä. Herätä joskus 3 tunnin päästä. Mutta siihen on niinku silleen tottunut, että ei tarvii enää niinku laittaa kelloa herättämään, että herää ottamaan sen. Ja tälleen. Mä yritin hakea yhteishaussa tonne lähihoitajapuolelle, mutta mulle tuli semmonen este, siis justiin tää narkolepsia, että kun ollaan vastuussa toisesta ihmisestä, niin sitten ei voi hakea tollaiseen ammattiin. Ja se on nyt vähän sitten karjuttanut mun unelmia, että sitten päädyin lukioon, mutta niin. Joo, siinäpä se. Ja mitä haluat tehdä isona? No, ei mulla sinänsä ole niinku oikein mitään suunnitelmia sille, että mä en tiedä oikeastaan yhtään vielä, minne mä aion jatkaa niin kuin lukion jälkeen. Sitten on tullut semmonen kysymys, että onko sisaruksia minulla, niin isoveli on 3 vuotta vanhempi, että ainut veli. Ja sitten on mullekin tullut tämmönen kysymys kuin, että 1 huono puoli Essistä, mutta en ainakaan keksi nyt mitään, että on niin tähdellinen pakkaus. Ja sitten vielä lisätekseni sitten, kun on tullut semmonen kysymys kanssa, että mitä teen työkseni, niin hitsarin hommia, eli levyseppä hitsaaja. On koulutukseltani. Joo, eli tässä oli niin kuin tällainen meidän yhteisistä kysymyksistä tai ei yhteisistä, kuin omista kysymyksistä koostuva tällainen setti, näin ihan lyhykäisyydessään. Ja seuraavissa niin tämmöisiä yhteisiä kysymyksiä.